Et Ilpo kiinni vaan! Kolmekymmentä sekkaa mennyt. Tarkkana näitten tilanteiden kanssa. Hakee sitä samaa kuin aina. Varmaan tietää. Joo. Tätä kyllä. Viisi 40 tarkkana vaan. Onneksi on. Kaksi minuuttia mennyt, Jesse. Mene! Mitä Hare? Koko ajan tarkkana vaan. Hyvin menee. Ylös! Tarkkana vaan! Sait edun. Hyvin menee, jatka vaan! Tarkkana sen kampin kanssa, tulee koko ajan! Mene vaan! Munat mattoon. Terävästi vaan Ilmari! Älä rakentaa! Kiinni vaan ja sitten ylös sieltä! 4 minuuttia, Jesse. Joo, kiinni vaan! Ylös! Potki irti vaan, potki irti! Ylös! Ylös vaan! Yes! Hyvä! No nyt jatkuu vaan, jatkuu! 2-0 vasta! Nyt Ilmari vaan kunnolla ne kaartit taas! Suoraan oppikirjamateriaali. Tulee taas terävästi siitä, koko ajan tarkkana! Älä liikaa rentoudu siihen! Kolme jäljellä! Ilmari tarkkana nyt! Terävästi vaan! Kaari takas! Liiku, työnnä, liiku poispäin! Ilmari sitten liikkeelle siitä! Työnnä kunnolla! Pidä! Sait 3! 5-0! 2.30 aikaa on vielä! No niin Ilmari, kunnon kaarti vaan! Kunnon kaarti! Palauta kunnolla vaan, hyvä! Kokkonen jäljessä! No niin, se tiputtaa siitä kohta!
Taistele sen käden kanssa siellä. Taistele sitä kättä. Taistele sitä kättä. Grippi taistele. Älä anna syöttää. Anna syöttää. Puolitoista jäljellä. Minuutti 20 Ilmari. Se pitää tehdä, Ilmari. Ja miesten Liikkeelle vaan Ilmari, etäisyyttä. 3-kiloisten finaalin voitti Terävästi kaarti, kunnon kaarti. Hannu Soveri. No niin. Liikettä, Ilmari nyt. Minuutti. Jatkuu, jaksaa. No niin. Tee töitä Jesse vaan. Ja samaan syssyyn miesten ruskea ja mustavyöstön alle 88,3 kilon palkintojen jako. No niin, nyt Ilmari, tuu sieltä. Pronssia Lauri Pääkkö Flow Jiu-Jitsu Sotkamo. No niin, ja nyt mee. Mene vaan. 35 sekkaa. Iskelä Ilpo! Mene, Ilpo. 30 sekkaa. 30 sekkaa. Mene! Suomen uusi matka-avustus. 30 sekkaa, siitä vaan! Kilpailuihin Hannu Soveri F4 Sport. Kunnon runtaa.